Lähtökohtana on se, että ilman arkistoja Suomi olisi pelkkää fiktiota. Tämä on mukaillen ICA:n edellistä puheenjohtaja Ian Wilson, ja hän nosti tämän kysymyksen esiin, että onko todella olemassa Suomea tai jotain maata, jos meillä ei ole asiakirjallista todistusaineistoa tästä näin. Arkistolaitoksen tehtävänä on varmistaa se, että kansalliseen kulttuuriperintöön kuuluvat asiakirjat säilyvät. Ne ovat mahdollisimman helposti ja hyvin käytettävissä sekä edistää tutkimusta ja mahdollisuuksien mukaan tehdä myös sitten itse tutkimustoimintaa. Puheenjohtaja tuossa viittasi jo tähän kysymykseen siitä, mikä on arkistolaitoksen tehtävä. Emme ole pelkästään viranomaisarkistoja säilyttävä organisaatio. Meidän tehtävänämme on varmistaa se, että suomalaisesta yhteiskunnasta asiakirjojen kautta voidaan muodostaa tutkimuksellisesti perusteltu ja todistusvoimainen kokonaiskuva. Suomalainen kansalaisyhteiskunta on toimijoidensa summa. Silloin kun pyrimme luomaan kokonaiskuvan suomalaisesta yhteiskunnasta, hyvin helposti käy niin, että muodostamme kokonaiskuvan valtayhteiskunnasta, mutta silloin marginaalit, voi sanoa se toiminnan rikkaus ei kaikilta osin tule riittävällä tavalla esiin, jolloin ei kuitenkaan sitten muodostu loppujen lopuksi oikea kuvaa suomalaisesta yhteiskunnasta. Sen takia on tärkeää, että kiinnitämme huomiota myös moniin tekijöihin, jotka ovat ennen kaikkea osa muuttuvaa dynaamista yhteiskuntaa. Erilaisiin valtakulttuurin rinnalla oleviin alakulttuureihin, vastakulttuureihin myös. Monet niistä elää hetken aikaa ja katoaa, mutta omana aikanaan saattaa olla hyvinkin merkittäviä. No näitä ehkä voi sanoa helpoimpia kysymyksiä. Meillä on tässä valtionapu yksityisten keskusarkistojen joukossa toimijoita, jotka ovat varsin suuria, perinteikkäitä. Svenska Litteratursällskapet vaalii ruotsinkielisen kielivähemmistön arkistoa. Sen lisäksi kannattaa muistaa, että Ahvenanmaalla Ålands landskapsarkiv toimii Irralan arkistolaitoksesta. Se on siis osa Ahvenanmaan maakuntahallintoa. Maakunta-arkisto perustettiin nykymuotoisena 1978. Toki sitä ennenkin oli maakuntahallituksessa sitten toiminta ja arkistoja kerättiin. Ja mikä on tärkeää, että myös landskapsarkivet vastaa nykyisin sekä julkisista että yksityisarkistoista. Se on siis keskeinen osa Ahvenanmaan kulttuurista autonomiaa, paikallista identiteettiä. Arkistoon näitä suomalaisten valtiollisten viranomaisten aineistoja, jotka koskevat Ahvenanmaata, niitä hallinnollisia aineistoja. Käsittelen lyhyesti tätä saamelaisarkistokysymystä, koska se on ollut hyvin vahvasti esillä meillä arkistolaitoksessa, ennen kaikkea Kansallisarkistossa. Meidän vanhin saamelaisarkistomme tai aineistomme on niin sanottu Koltakylän arkisto. Tämä kielentutkija J. Mikkola jo aikanaan käsitteli, joka on siis yhden kylän asiakirjoja, vanhimmat 1600-luvun alkupuolelta. Ne on ollut Kansallisarkistossa, ne oli saamelaisalueella, ne ovat olleet esillä siellä Siidan näyttelyssä. Ja olen sanonut, että sen jälkeen kun tämä saamelaisarkisto saadaan aikaan, niin nämä aineistot siirtyvät sitten Kansallisarkistosta saamelaisten omaan arkistoon. Kun tätä työtä teimme, etsimme käytännössä Oulun maakunta-arkiston johtajan Vuokkojoen kanssa mallia Norjasta. Norjassahan sijaitsee Koutokeinossa saamelaisarkisto, joka toimii siellä sitten yhdessä saamelaisten korkeakoulun kanssa. Siihen liittyy siis sekä saamelaisarkisto että myös sitten saamelaiskirjasto, jossa on sitten hyvin paljon myös pohjoista aluetta koskevaa kirjallisuutta.
Tällä hetkellä teemme niin, että digitoimme näitä aineistoja. Eli fyysisesti ne tulevat sijaitsemaan siellä Sajoksessa. Teemme kulttuurityötä, pyrimme kartuttamaan tätä aineistoa, mutta digitoinnilla varmistamme myös sen, että ne aineistot ovat laajemmin sitten tutkijoiden käytettävissä myös saamelaisalueen ulkopuolella. Kansainvälisestikin erittäin laaja kokonaisuus, joka on Kansallisarkistossa, on Suomen juutalaisyhteisön arkisto. Sitä on paitsi Kansallisarkistossa myös sitten Turun maakunta-arkistossa. Luovutuksia alettiin tehdä jo 90-luvun puolivälissä. Viime vuosina on hyvin paljon saatu uutta aineistoa ja nimenomaan sitten yksityisarkistoaineistoa, henkilöiden arkistoja, yhdistysten arkistoja. Kokonaislaajuus on tällä hetkellä jo aika suuri, 30 hyllymetriä. Juutalainen seurakunta oli myös tyytyväinen siinä mielessä, että silloin kun tämä käytiin läpi, tohtori Simo Muiri, joka on sekä jiddishin kielen että hebrean kielen taitoinen, järjesti tätä kokoelmaa ja se on voitu saattaa nyt erittäin hyvään kuntoon. Kulttuurirahaston tuella sitä on tänä vuonna täydennetty henkilö- ja perhearkistoilla ja siitä on muodostunut kansainvälisesti erittäin kiinnostava kokonaisuus. Hyvin harvassa maassa jonkun vähemmistöyhteisön arkistoaineisto on näin kattavasti ja kokonaisesti säilynyt. Siinä ei ole mitään merkittäviä arkistotuhoja myöskään sattunut. Kuva-aineisto on kiinnostava hyvinkin vanhaa. Tässä esimerkiksi on Suomen Pankin tontilla meidän naapurissamme, Kansallisarkiston naapurissa aikanaan sijainnut Narinkkatori, joka oli ehkä näitä tunnetuimpia juutalaisyhteisön linkkejä valtaväestöön. Ja se, mikä aina herättää sitten myös ulkomaillakin hämmästystä, on se, että juutalaisyhteisöhän, joka Suomeen asettui, niin oli hyvin suurelta osin taustaltaan sotilaita. Eli saivat koulutuksensa, aika monet saivat koulutuksensa myös Suomessa. Ja sen jälkeen, kun he olivat palvelleet aikansa armeijassa, muistaakseni 21 vuotta oli se, joka oli se sitoumus, heillä oli mahdollisuus sitten asettua asumaan myös Suomeen. Ja tästä sai alkunsa tämä Suomen juutalaisyhteisö. Sellaisia piirteitä, joita myös on kansainvälisesti hyvin vaikea selittää, on se, että Suomessahan toisen maailmansodan aikana ei ollut antisemitististä lainsäädäntöä. Eli Suomen juutalaiset sotilaat palvelivat niin kuin muutkin aivan normaalisti armeijassa, rintamalla ja muissa tehtävissä. Tällä hetkellä heillä on vaikeuksia selittää tätä tilannetta, että kuinka oli mahdollista, että Suomen juutalaiset kanssasotivat, he eivät korosta tätä aseveljeyttä, vaan että he kanssasotivat Saksan kanssa, mikä oli tietenkin tämmöinen historian kuriositeetti. Rintamalla oli kenttäsynagogia, jossa kävi myös saksalaisia sotilaita ja upseereita tutustumassa ja ihmettelemässä. Mikä oli kanssa kiinnostavaa on se, että juutalaiset upseerit, joille myönnettiin saksalaisia kunniamerkkejä, systemaattisesti kieltäytyivät vastaanottamasta niitä. He tiesivät, mikä on Saksan linja ja sen takia eivät halunneet sitten näitä vastaanottaa. Olemme erittäin iloisia siitä, että meillä on hyvin vahva aineisto myös sitten, joka liittyy Suomen juutalaisyhteisön vahvaan panokseen kulttuurielämässä. Tässä on kuvassa Erna Tauro keskellä Harmonisistos, jossa hän esiintyi, ja vieressä on sitten hänen säveltämänsä Tuve Janssonin Höstvisa, joka sitten on yksi näitä hänen tunnetuimpia säveltämiään lauluja. Vuonna 2007 saimme Kansallisarkistoon myös Suomen islamseurakunnan tatariyhteisön arkiston, kuitenkin vain osan siitä, vanhoja metrikoita, jotka on tietenkin keskeinen aineisto tatariyhteisön kannalta. Ne kattavat yhteisön toiminnan 1830-luvulta lähtien 1920-luvulle. Aineistot ovat monilta osin aika huonossa kunnossa, että sen takia on niitä mikrofilmattu ja mikrokuvattu ja niitä sitten annetaan tutkijoille käyttöön mikrofilmikopioina. Inkeriläiset, yksi näistä vähemmistöryhmistä, jotka liittyvät monin tavoin Suomen historiaan. Kansallisarkistossa oli
tutkimushanke, kotiin karkotettavaksi hanke, jossa saimme merkittävästi lisätietoa Suomen inkeriläisyhteisöstä ja ennen kaikkea tästä sodan aikana Suomeen tulleesta väestöstä yli 60 000, joista sitten 55 000 sodan jälkeen joutui sitten palaamaan. Tässä on tämä Inkerinmaan alue, mistä sitten ymmärrettävästi silloin kun oli Leningradin piiritys, niin tätä väestöä, jotka sitten jäi tuolta etelästä tulevien saksalaisten joukkojen jalkoihin, niin siirtyi sitten Suomeen. He oli Suomessa sitten sodan ajan, mutta sitten sen jälkeen heidät palautettiin, ei karkotettu, vaan palautettiin. Käytännössä hyvin harvalla oli mahdollisuus sitten tehdä toisenlaista ratkaisua. Suomeen jäi 8 000 tästä 63 000 ja näistä suuri osa siirtyi sitten Ruotsin puolelle. Inkeriläiset eivät päässeet Inkerinmaalle. Vasta 1970-luvulla heillä oli mahdollisuus vähitellen alkaa palata niille alueille, joista he olivat lähtöisin, jolloin siellä oli jo sitten muuta väestöä asutettu. Hyvin suuri osa inkeriläisistä asettui Viron puolelle, Karjalan tasavaltaan, missä oli sitten mahdollisuus puhua suomen kieltä tai ainakin lähisukukieliä. Ja tietenkin nyt kun hyvin suuri määrä inkeriläisiä on muuttanut Suomeen, niin kyse siitä vastuusta, mikä Suomella on myös sitten inkeriläisen perinnön säilyttämisessä on tärkeä. No, tässä on muutamia esimerkkejä näistä aineistoista, mitä on näissä yksityisissä keskusarkistoissa. Poliittiset arkistot on tämmöisenä tietyn tyyppisenä taustana. Tähän valtionapuarkistojen joukkoonhan kuuluu myös muita arkistoja, joita ei tässä ole mainittu. Otin muutamia esimerkkejä, koska Kansanarkisto syntyi 1945 toisen maailmansodan jälkeen nimenomaan vasemmistolaisen työväenliikkeen arkistona. Siellä on hyvin paljon aineistoa, joka liittyy 20-30-luvun poliittisiin vangitsemisiin, turvasäilöpankeihin, mutta siellä on hyvin runsaasti myös sitten erilaisten työväen organisaatioiden ja kansalaisjärjestöjen aineistoja ja henkilöhistoriallisia kokoelmia. No, vielä muutamia esimerkkejä niistä aineistoista, mitä meillä on, minkä tyyppisiä aineistoja on monikulttuurisuuteen, vähemmistöjen oikeuksiin liittyen, usein myös aktiivisten henkilöiden arkistoja. Helvi Sipilä, 41 hyllymetriä järjestämättä, iso arkisto. Naisasialiiton arkisto, vanha arkisto 1800-luvun lopulta lähtien, Suomen Punaisen Ristin, joka on tietenkin hyvin monissa kysymyksissä toiminut, sen koko arkisto, yli 51 hyllymetriä. Romaniyhteisön kanssa on käynnistetty keskusteluja aineistojen saamisesta. SKS tekee myös hyvää työtä, niin kuin mainitsin. Ja sitten on erilaisia pieniä, monenlaisia uusiakin toimijoita. Otin tuossa yhtenä esimerkkinä Turun maakunta-arkiston monikulttuurisen päivähoidon, joka oli siellä, voisi sanoa, tietyllä tavalla uraauurtava toimija. Mutta sitten näitä ystävyysseurojen yhdistysten arkistoja on varsin satunnaisia. Ehkä sellainen, jonka erityisesti haluaisin nostaa tässä esiin, on se, että meillä uusien maahanmuuttajajärjestöjen arkistoja on erittäin huonosti. Toivon, että näiltä osin voimme tehdä jatkossa enemmän yhteistyötä. Se edellyttää tietenkin myös erilaista kielten osaamista ja myös sitten laajaa kulttuurista tuntemusta. Toivon, että voimme tehdä tässä suhteessa yhteistyötä näiden järjestöjen kanssa ja toivon, että voimme myös sitten, määrärahat ovat huonolla tilalla, mutta että saisimme tukea. Olen käynyt keskustelemassa tästä työministerin kanssa ja toivon, että saisimme rahoitusta niin, että voisimme työllistää henkilöitä, jotka voisivat sitten nimenomaan tai ottaa palvelukseen henkilöitä, jotka voisivat tähän kenttään erityisesti paneutua. Uskon, että tämä työ on tärkeä niin, että todella voimme muodostaa sen kuvan, joka meidän lakisääteisestikin pitäisi muodostaa Suomesta niin, että se kuva on todistusvoimainen ja aito.